Moikka moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä olen tässä nyt jo vähän aloitellut taas tätä viikkoa 17, eli nyt eletään viikkoa 16. Ja samoin vähän aloitellut viikkoa 18, koska mulla on nyt inspiraatio saada tää huhtikuu taputeltua. Mä olen vähän suunnitellut muuttavani tätä omaa tämmöistä perustuttua ja turvallista tyyliäni tonne toukokuulle, niin mä haluan nyt saada tän vielä pidettyä tämmöisenä. Ja sitten tosiaan ei tässä ole kuin tämä 2,5 viikkoa enää tätä huhtikuuta jäljellä, niin sitten päästään jo toukokuun puolelle. Ja mitäs minä sitten sinne keksin, niin se jää sitten nähtäväksi. Me jatketaan. Täällä on tää kuukausinäkymä tämmöisenä, niin kuin aina ennenkin. Tuohon tulee sitten tudut ja ei muuta kuin ruvetaan hommiin. Taas on tämmönen aurinkoinen päivä tulossa ja mulla olisi vähän menoa, että mun täytyy nyt hyödyntää tämä aamupäivä tästä sitten tähän hommaan. Mitäs tosta nyt sitten puuttuu? Se on niinku keskiviikko. Torstai, perjantai, lauantai. Hetkinen, nyt tuli just mieleen, että ei, kun se on perjantai. Ei mitään. Jätetään se nyt vielä tonne vähäksi aikaa. Otetaan tosta. Täällä on mahdollista. Joo. Otetaan tästä. Mites mä oon pitänyt laittaa? Mä oon ensin laittanut niinku päivämäärän ja no tuolla on eri päin. No ei sillä ole periaatteessa mitään väliä. Laitetaan nyt siihen. Tähän alkaa valitettavasti, ainakin itse olen huomannut sen, että mä teen itselleni tätä kalenteria ja kujoa, niin mä menen aika usein sen saman vanhan kaavan mukaan, eli se rupeaa vähän toistamaan itseään ja sen takia mulla on nyt sitten, vitsi kun siinä on kova liima. Pois mun sormesta. Sen takia mulla on nyt vähän aikomuksena rikkoa tätä omaa rutiinia. Tai siis ei niinkään rutiinia, vaan siis tätä mun tyyliäni tehdä. Tää on kans semmonen, että mä olen todennut tän itselleni parhaiten toimivaksi. Se on yksinkertainen, simppeli. Ja nyt on sit semmonen rutiina. Nyt jotain muuta. Ja olen tuolta englanninkielisiltä kanavilta taas hakenut vähän inspiraatioon noihin, kutsutaanko niitä nyt sitten layouteiksi vai no viikkonäkymiin nyt muun muassa. Sitten etsitään mä oon viimeksi käyttänyt täällä. Mä oon käyttänyt ihan tommosia numerotarkkoja. Missä on mun numerotarkkoja? Ne oli täällä. Tarvis varmaan nämäkin arkistot siivota joskus, koska tuntuu, että ne on ihan sikin sekaisin. Tosta me taidettiin laittaa viimeksi, koska nyt alkaa 20.
Ja se oikeastaan, että miksi mä olen pitänyt sen tämmöisenä mahdollisimman yksinkertaisena ja selkeänä, niin ollut just se, että se vaan toimii mulle. Mä ihailen hurjasti niitä, jotka jaksaa niin kun tehdä niistä näyttävän näköisiä, mutta sitten kun mietitään sitä niin kun itse bullet journal metodia, niin ei se ulkonäkö ehkä kuitenkaan ole se, vaan se toimivuus. Eli se, että se oikeasti on sitä varten, mihin se on suunniteltu. Niin se on ehkä tehnyt just sen, että mulla menee vähän tämmöiseksi yksinkertaisemmaksi tää tyyli. Noin. Nytten. Tuolta mun päiväkirjaani jo kirjoitellessa, niin kaivoin esiin tämmösen washi-teipin, tai mikä tää on? No washi-teippi tää varmaan on, tai joku tämmönen. Niin tästä vois laittaa nyt tähän alareunaan. Vai pitäisikö tonne laittaa joku? Olisiko mulla mitään semmoista niin sanottua nurmikon näköistä? Ei mulla kyllä varmaan oo. Jos laittaisi jonkun vihreä siihen ja laittaisi ton sitten sen päälle. Mihin kohtaan mä haluan? Tohon. Koska tossa on semmonen ihan pieni, mitäs mä nyt siis sanoisin, muutama milli. Pari milliä tuommoista niinku tyhjää tilaa, niin mä ajattelin, että mä laittaisin tonne ton alle washi-teipin, niin sit se tavallaan vähän peittäisi muistinko mä sit sen kohdan taas, mihin kohtaan mä sen haluan. Jos mä haluan sen tohon kohtaan, niin se washi-teippi tulisi tohon. Muista 2 ruutua tosta. No. Otetaan se tuonne. No. Mä en tiedä, mulla on myös vähän ehkä semmoista vikaa, että mä tykkään hamstrata asioita ja sit mä en raaski mukamas käyttää niitä. Mutta kun niitä nimenomaan pitäisi käyttää, eihän nää niinku kestä iäisyyksiä nämäkään. Ne on niin paljon vanhoja tarroja, että oikein niinku hävettää, että kuinka onkin voinut säästää niinku kaikki, et eikö niinku yhtään ole ymmärrystä ollut, että heittäisi niitä poikkes. Se ei ole kukaan nyt tässä kohtaa mun bujossa niin nöpö nuukaa. Katsotaan tosta. Tää on tää haastavin vaihe, kun ei meinaa millään saada näitä auki täältä. Oi hyvä päivä. Noniin. Tuossa on tuo tyhjä tila. Laitetaan se tuohon. No. Oi, aika kiva. Sitten vielä sama toiselle puolelle. Ja mä en oo sillai turhan tarkka tän mun tekemiseni kanssa, niin kuin mä sanoin, niin se on nyt tärkeämpää, että se vaan palvelee siihen käyttötarkoitukseen.
Eli niihin loputtomiin to-do-listoihin, tai ainakin loputtomalta tuntuviin to-do-listoihin. Saa jonkun selkeyden. Mihin kohtaan mä sen laitoin? No, kiva. Tämmönen pirteen aurinkoinen. Ja tosiaan tätä nyt on vielä metritolkulla. No ei metritolkulla, mutta tätä on vielä. Täytyy vaan rohkeammin ruveta käyttämään ja raaskia käyttää näitä, koska ei enää tosiaan ikuisesti kestä nämäkään. Noin. Nyt meillä olisi niin kuin alaosa siihen valmiina. Mitäs muuta? Mä en tiedä, mä haluan nyt tähän oikeastaan muuta. Tää on itsessä jo niin kivan näköinen. Niin. Pitäisikö sitten jatkaa vain tänne viikkoon 18? Tuonne yläreunaan nyt laitoin 2 kapeata washi-teippiä. Sattuukin niin hyvin, että nämä on just niin kuin tämän yhden pisteiden välin paksuisia. Niin tässä on kaksi väliä, niin se sopii siihen ihan loistavasti. Ootas nyt. Täytyy taas selata vähän taaksepäin ja katsoa, mitä mä olen viimeksi tehnyt. On tämmönen vihreä. Pitäisikö mulla ottaa tuota oranssia? Tämä on kyllä ihan kivan näköinen. Missähän se on se? Ei kyllä sit taas mene niinku yhtään sinne, minne mä suunnittelin. Olisiko se siihen suunnittelin? Noin. Tässä nyt ihan täys pitkä. Mä viittin katkaista sitä tohon yhteen päivään. Niin tehdään nyt tonne asti. Yes. Koska sit näitä tämmöisiä kirkkaita värejä, niin näitä ei hirveästi tule enää käytettyä nyt sitten taas jatkossa. Koska sitten mennään ihan muihin sävyihin, niin hyödynnetään nyt näitä niin paljon kuin mahdollista. Olen varmaan, ja olenkin aikaisemmin siitä puhunut, että kun mulla kuukaudet menee vähän tiettyjen värien mukaan, mä näen eri väreissä aina eri kuukaudet. Kuulostaa ehkä erikoiselta. Mutta sitten toukokuussa kun mennään taas, niin sitten mennään semmoisen niin kuin laventeli, orvokin violetti, semmonen.
No, tuutte näkemään. Sitten ei niin enää ole. Vihreä on semmonen aika ympärivuotinen. Sehän kulkee mukana aika kivasti. Mutta sitten on tämmöisiä keltaisia ja oransseja, ei niitä ole kauheasti käytetty. Siinä olisi nyt huhtikuun runkokin valmiina. Tai loppu huhtikuun runko. Nyt mä laitan vielä noin tudutarrat tohon ja. Noin. Onks tänne sitten vielä? Olisiko se keltainen tänne? Ei, mä haluan elokuulle säästää keltaisia, koska elokuussa on sitten on semmoista niinku auringonkukan keltaista. Eli nyt just sitten taas keksin, että onhan tuossa nyt sitten vielä tulossa noita keltaisiakin. Testataan. Minulla on täällä tämmöiset pallotaustat. Se on keltainen, tähän tulee vihreällä. Eli tuohon voisi nyt sitten laittaa niitä pallotarroja. Itse kun menee aikaa tämmöisen etsimiseen, kun mä en osaa sitä, mä etsisin kaiken valmiiksi. Vaan mä sitten aina fiiliksen mukaan, että hei, nyt mulla on sitä ja tätä ja tota. Onko mulla täällä keltaisia? Avattuja keltaisia, käytettyjä keltaisia. Ei ole. Otetaan varmaan tosta. Tossa on vihreitä. Tuolla olisi ollut keltaisia, mutta ei noitakaan ole enempää. Joo, on tosta. Tuossa on vielä 3 tuommoista vihreätä, niin laitetaan ne nyt sitten tänne. Ei, en ole niin yhtään hyvän näköisiä. Onko täällä vaalea? No, niin. Niin kuin sanottu, niin se on niin nöpö. Ei se on niin justiinsa. Tänne voisi jotain. Olisiko mulla tässä? Mulla on tämmönen miniklippipussi, missä lukee kevät. Mulla on tämmöisiä keväisiä tarroja. Mä haluan nyt niitä. Tossa on ainakin tommonen. Oi, ihana. Kielot on kyllä sit ehkä toukokuussa. Koska kielokukki? Kukki. Koska kielokukki? Onko se kesäkuussa vai toukokuussa? No, se selviää sitten, kun on sen aika. Meillä on pihassa tosi paljon kieloja. Ja itse tykkään kyllä kielosta. Se on kaunis. Kaunis kukka ja se tuoksu on niin hyvä. Se on yksi mun lempikukista kyllä ihan. Mä yritän nyt hukata taas näitä tämmöisiä tarroja tänne. En taas oikein tiedä mikä tää. Onko tää joku kevät esikko tai mikähän on?
En osaa sanoa. Jos on nyt jotain, mitenkin laitetaan sanoa. Nyt mä voisin hukata ton toisella sivulla. Näin. Nyt sain tarrat tuohon laitettua, niin nyt on viikko 17 valmiina. Jees. Ja tännehän mä nyt sitten vielä nää pari ajattelin hukata. Nää vois mennä tähän. Tohon vois nyt sitten, ei nyt tällä sekunnilla eikä tällä istumalla, niin tohon mä voisin sitten vähän noita tulevia asioita, mitä täytyy vaikka toukokuussa esimerkiksi muistaa, niin kirjoitan siihen niin sanotusti, että next month tai next week, miten vaan, mutta semmosia toukokuun juttuja. Miten tää voi aina olla näin vaikeaa? Mä muuten tajusin tossa pikkasen liian myöhään, että mä olisin voinut tuohon toukokuulle, siis tähän huhtikuulle tehdä itselleni semmosen tänne niin alkuun, niin tämän sivun jälkeen, niin vaikka yhden sivun olisin voinut jättää semmoiseksi kevätbongaus bingo, miksikä sitä kutsuisi, koska mulla on joka kevät aina semmonen, että tykkään bongailla kevään merkkejä. Toisaalta mulla siihen mun päiväkirja, muistokirja, mikä se nyt sitten onkaan, niin siihen mä keräilen sitten valokuvia erilaisista kevään merkeistä. Ehkä se sitten palvelee mua siinä. Jes, mutta nyt olisi huhtikuu taputeltu. Eli saatiin viikko 17 sekä viikko 18. Ja seuraavaksi sitten siirrytään tosiaan toukokuun puolelle. Hurjaa kyytiä aika menee, mutta nähdään seuraavan videon merkistä. Moi moi!